Quem era lá o Joo, ja meillä on tässä vielä tuota Tapparan puolesta sillä lailla, että meillä kippari lähti tuonne vähän kuulemma tärkeimpiin hommiin. En tiedä, mutta... Kuka niistä? Kuusela Krisse lähti, mutta silti me tuota... Meillä ei ole pikkuhousuja teille tarjota tällä kertaa, mitä yleensä te varmaan saatte, mutta meillä on tuota... Meillä on teille molemmille tämmöset kirveslokot, missä on sitten signeerattu yhtä kovilla rokkitähdillä sinne takapuolelle, että... Siinä kuinka päin se menee? Just tosta. Hei, kiitos! Kuuliksä? Kiitos! Hei, Pate ja Kosti, antakaa jätkille yksi vinkki. No samassa tilanteessa, te olette vuodenvaihteen jälkeen tällä 4 kuukauden keikkataululla, niin sitten pitäisi lähteä yhtäkkiä kiertueelle. Niin meneekö se käytännössä niin, että te menette sinne tuntia ennen kuin keikka alkaa ja homma alkaa siitä, vaan latautuutte jollain tavalla? Äijät on kesän lomalla, reenaa ja sitten pitäisi alkaa pelaamaan yhtäkkiä. No, mun mielestä aika kuvaavaa oli Rane Kuorven kanssa Tapparaklubilla joskus juttelin ja mä sanoin, että mä tuun Popedan treeneistä. Niin hän sitten ihmetteli, että mitä, treenaako Popeda, että te olette soittanut 40 vuotta. Mä sanoin sitten Ranelle, että eikö Tappara treenaa sinut? Elikkä, että vaikka sä oot kuinka kova ja kuinka homma hanskassa, niin sun on pakko treenata. Se on niinku tanakampi, mutta kyllä se niinku, en mä koskaan haukottele lavalla, että pääsis jo kotiin jo. Että se on mutta me soitetaan yleisölle. Te pelaatte vastustajaa vastaan, me soitetaan yleisölle, me nähdään, että yleisö niin dikkaa siitä, että heti kun siellä on nyrkit pystyssä, ne laulaa matkalla Alabamaan, niin sitten tulee itsellekin, että jee, hieno vetää. Mutta jos siellä baarissa olisi 2 ihmistä, eikä kumpikaan kuuntelisi, että soittakaa Rakkaus on lumivalkoinen, niin se, silloin on kyllä fiilis aika tätä. Oli hyvä bile, kun olisi niin. Siinä on ero, että ihan oikeasti se on todella hienoa. Kiitos sinun, niin mä oon saanut käydä katsomassa teidän matseja. En mä tiedä, keikka teistä on ollut viime talvenakin, mutta se on jotain niinku... kyllä te sellaisia gladiaattoreita olette. Ja niin. Se on ero rockibändissä ja teissä. Teillä on aina 1000 ihmisiä katsomassa. Teillä on joku 4-5 000 ihmistä, onks joka viikko? Niin kun ajattelin, jos Popeda vetäisi joka viikko niin pakkahuoneella, niin 5 000 ihmistä, niin me ollaan miljoonaa. Niin ja se pitää aina muistaa, että ei saa nostaa kaalia. Niin, ja kotikaupungissa kuitenkin niin. Joka viikko tulee katsoa 1000 ihmisiä. Se on kova juttu. Te olette aika muissa. Että kyllä teillä faneja on. Mutta hyvä. Ikkaa teistä ihan Kyllä te sekin tiedät, että kyllä tyhjässä hallissa olisi paljon tylsempi pelata kuin se, että siellä mä tykkäisin, jos sua vastaan, niin mä voisin vaan kokeilla. Muistakaa, Popeda on suomeksi voitto. Eli lähtekää te metsästään sitä, niin me lähdetään metsästään lisää kans voittaa. Tehdään jokunen levy vielä.